Hei, mä taas. Mä lähden siis kohta Helsinkiin päin. Joo, kumminkin. Kohta lähden Helsinkiin. Mut joo. See you. Toi pitäis nyt tehdä. Musta aukko. Nämä hiukset vielä. Ja muutama asia. Katsotaan mitä mä oon. Sitten petsi. Jeff. Camilla. Ja tietenkin Sissi. Hei. Siis muuten tähän joka reissulle mukaan. Jännää. Arvostan tähän vinkkiin. Eikä sä. Ja sä. Joo. Birgitta. No, se on Birgitta. Hyvä tuntu Birgitta. Lähden. Näinpäs lähemmäs. Kauemmas. Birgitta. Ja nyt on aika mennä autoon, tai ihan kohta. Nähdään ulkona. Toiselle. Se haukahtelee innoissaan, heittäytyy välillä maahan, kierii jäisessä maassa ja popahtaa taas jaloilleen. Kingi yrittää olla kiinnittämättä siihen mitään huomiota. Kingi on hyvin kiusaantunut. Se ei nyt millään. Emäntä huutaa Kingin luokseen. Kingi kiertää talon toista kautta ja onnistuu tempullaan karistamaan talon koirat kannoiltaan. Kingi juoksee ovella odottamaan emäntää. Joko lähdetään? Kingi kysyy tilittäen emäntää tiukasti silmiin. Emäntä silittää Kingiä hellästi. Ja silloin Kingi näkee emännän vieressä seisoneen poikasun kertoo, että vanhan koirarouvan nimi on Niska. Niska on nuoremman ja innokkaamman Sussi-nimisen tyttökoiran mummu. Mummu ja lapsenlapsi odottavat Kingin ilahtuvan uutisista. Kingi huokaa. Naiset, tytöt, tädit ja mummut, kaikki samanlaisia, aina hääräämässä. Emäntä asettuu keppinaisen kanssa keittiön pöydän ääreen. King juo lattialla olevan vesikupin tyhjäksi ja hotkii tyhjäksi myös 2 eriväristä ruokakuppia. Emäntä kuuluu selittävän, että ruokaa voi olla näkyvissä vain ruoka-aikoina. Muuten King syö kaiken aikaa. Tietenkin. King huvittuu. Kukapa ei söisi. Emäntä kyselee vielä jotakin, mutta King keskittyy tutkimaan paikkoja. Jos talo olisi tarkistettu, King kiertää jokaisen huoneen. Kepit kolisevat seiniin ja tuoleihin, keittiön takan reunaan ja oven pieliin, mutta siitä huolimatta Kingin onnistuu päästä eteiseen asti. Avatkaa ovi!